Niin sun vahvistin palaa. Vittu. Hei, se. Meidän bändin kitaristi on tuolla sisällä äänittää meidän uutta biisiä. Me laitetaan tää kaiutin sinne kitaravahvistimen sisään ja laitetaan täältä tämmöstä häiriöääntä soimaan. Me laitetaan tätä koko ajan kovemmalle ja sanotaan, että sun vahvistin palaa. Katsotaan mitä Antti reagoi siihen. Päältä nyt sieltä se... Oh. Mikäs toi sitten on toi? Mitä sä teet, Antti? Miksi tää pitää tämmöstä meteliä? Siis kävikö se huollossa? Mikä? Ei tää käynyt missään huollossa. Mikä hiiraa, nyt se palaa. Niin sun vahvistin palaa. Okei, ota. Vittu. Hei, ei se palaa. Oliks tää nyt oikeesti joku pränkki? Palaaks tää oikeesti? Kato sisään. Ai vittu, oliks tää oikeesti joku? Kato, täällä on tämmönen. Mikä siellä, Petteri? Oi vittu mitä jätkiä. En mä huomannut, tää oli ihan tämmönen niinku, toi oli uskottavan kuva. Sisällä. Mä luulin, että tää palaa tää vaan. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Tää oli hyvä pränkki. En oo mennyt pitkään aikaan noin pahasti halpaa. Vai olisiko sun pitänyt huoltaa se vahvisti?